Mä oon Tanja Holmberg ja asun täällä Porvoossa Pappilanmäellä, eli tää sijaitsee vanhan Porvoon vieressä, tämmönen toisiksi vanhin alue Porvoossa. Ja täällä on ollut pappila, niin se nimi on tullut sit siitä ja tää on korkein kohta Porvoossa. Tää on tällainen 1910-luvulla rakennettu jugendtyylinen talo, missä on hirsirunko ja sitten tässä pihalla on tämmöinen punamullattu piharakennus, joka on 1870-luvulta. Ja sitä on sitten vähän laajennettu 2000-luvulla, koska siinä on ollut 50-luvulla rakennettu lisäosa, joka oli tosi huonossa kunnossa. Niin sitten on tehty tavallaan sen 1800-luvun mallin mukaan tuo jatko. Ja siellä asuu tällä hetkellä mun vanhemmat. No, mä oon muuttanut tänne vuonna 1996, eli nyt tulee syyskuussa 25 vuotta täyteen. Et mä oon asunut täällä tosi pitkään. Ja mulla oli ajatuksena, mä oon aina tykännyt vanhoista rakennuksista, eli se oli tavallaan semmoinen kriteeri, että mä halusin, että on vanha rakennus ja sitten mun suku on kotoisin Porvoon saaristosta, niin tavallaan tää Porvoo oli semmoinen tuttu paikka, missä mä oon ollut jo lapsena. Ja mun serkut on asunut tuossa Kiialan kartanossa, niin sit siellä on viettänyt lapsuuden kesiä, niin tää oli semmoinen vaihtoehto. Ja mä halusin lähelle merta ja lähelle Helsinkiä, koska on kuitenkin sitten niin kuin aina asunut tällä alueella. No, tässä oli asunut sellainen, tai asui silloin semmoinen pariskunta, jotka oli tosi valveutuneita restauroinnin suhteen. Ja ne oli aloittanut tässä jo remonttia. Ja tämä tuntui sen takia niin turvalliselta valinnalta, että täällä oli jo alakerrassa avattu lattioita ja vaihdettu eristeitä ja katsottu ja käytetty myös perinteisiä maaleja. Sitten tuo yläkerta oli ihan kesken ja sitten tähän on rakennettu tuommoinen lasiveranta, mikä on sitten mun aikana, että mä oon suunnitellut sen ja tehnyt sen. Ja sitten täällä alhaalla, nyt kun mä oon asunut tässä 25 vuotta, niin mä oon tehnyt näitä pintoja sitten uudestaan. Mutta että tässä oli jo tosi hyvässä vauhdissa ne remontit. Tässä on tosi yleensäkin vanhoissa rakennuksissa on aika harmoniset mittasuhteet ja sitten se värimaailma ja tämmöinen niin kuin yleinen tunnelma on tosi rauhallinen. Sitten tämä on aika semmoinen terve talo. Kun tässä on hirsirunko, niin tämä on niin kuin tosi mukava. Täällä on vähän viileätä, talvella pitää olla villasukat jalassa ja sitten kesällä toi yläkerta menee tosi lämpöiseksi, että siellä on tosi niin kuin kuuma. Mutta että tää on, niin kuin, tässä on tavallaan sitä tunnelmaa ja historiaa ja tämä on niin kuin ihan mun mielestä ainutlaatuista asua vanhassa talossa. Että on ihanaa. Mähän opetan pintakäsittelyalalla, että mä oon opettaja ja sitten mä oon myös rakennuskonservaattori ja sitten koristemaalauksen artenomi ja opiskellut taidehistoriaa. Mä oon niin kuin tätä alaa opiskellut ja tehnyt tosi paljon, niin se ehkä näkyy täällä sit kaikissa pinnoissa, että mä oon maalaillut perinnemaaleilla täällä seiniä ja kattoja, lattioita ja myös näitä huonekaluja. Ja sitten kaikki sävyt, mitä täällä on, niin mä oon itse sävyttänyt ja sitten osittain huonekaluihin ja yläkerrassa on semmoiset itse suunnitellut sapluunatapetit, niin sitten ne on tehty itse ne maalit, temperamaalit sinne. Eli kalusteet on lähinnä perinteisellä pellavaöljymaalilla maalattu ja sitten mä oon tehnyt temperamaaleja osittain, mutta enemmän sitä öljymaalia, joka on ollut Suomessa ehkä semmoinen vähän käytetympi. Ja sitten täällä on seinissä, täällä alakerrassa on Uulan intomaalia käytetty, joka on semmoinen hengittävä vaihtoehto näissä. Ja sitten perinteisellä pellavaöljymaalilla on maalattu nämä keittiökaapit, jotka on teetetty tänne puusepällä sitten käsityönä ja sitten nämä kaikki paneelit mitä on ja ikkunat on perinteisellä pellavaöljymaalilla ja niitä on kunnostettu sitten vuosien aikana. Täällä ei ole mitään, ainoa missä nyt mä oon joutunut vähän tinkiin, niin on tää ruutulattia. Tätä mä aloin nyt sitten uusimaan tässä muutama vuosi sitten, niin mä käytin kyllä sitten tässä betoluksia, koska mulle ei olisi aika riittänyt odottaa niitä ruutujen kuivumisia niin kauan. Et muuten on sitten täällä lattioissa on ollut sitten vähän perinteisemmät maalit.